Keitä ne on ne sankarit, sellaiset sankarimiehet, joita koko valtakunta arvostaa. Jotka tosi paikan tullen pelkäävät. Keitä ne on ne sankarit, sellaiset sankarimiehet, jotka rahaa kadun kulmalla kerjäävät. Sellaiset sankarinaiset, jotka kauneudellaan kaikki lumoaa. Keitä ne on ne sankarit, elokuvan sankarimiehet, jotka heikompansa tietää. Puheenjohtajana ja emännöimässä semmoista YK:n kestävän kehityksen paneelia, jonka pitäisi löytää uusi suunta tälle maailmalle. Ja ne ihmiset lähettivät kestävän kehityksen terveiset teille ja onnittelut, mukaan lukien ruotsalainen jäsen paneelista. Siis Ruotsilta onnittelut. Kiitoksia. Tasavallan presidentti Tarja Halonen.
Loistava ilta takana ja ensi vuonna maailmanmestaruus ratkaistaan